Panostajan toimitusjohtaja Juha Sarsama, Q3-tulos julkaistu. Mennään ensimmäisenä tärkeimpään omistukseen eli Granoon. Millaista kehitys oli ja miten näette nyt sitten tulevat askeleet kohti siihen, että saadaan kannattavuus hyvän kuntoon? Grano oli ihan vahva kolmannella kvartaalilla ja aika lailla odotusten mukainen. Toki niin kuin volyymimielessä heinäkuu oli meille pieni pettymys, mutta kvartaali sinänsä ok. Tällä kertaa toki sitten niin kuin oma kasvutavoitteemme ja halumme ehkä sitten vähän rankas meitä, eli suurkuvassa kasvettiin tavoitteiden mukaisesti, mutta suurkuvaan liittyvä asennusliiketoiminta kyllä oli projekteissa kannattamatonta ja teki sillä tavalla kyllä tähän tulokseen Granon osalta loven. Toki asiat on korjattu, toiminta on kehitetty ja uskon, että oli sinänsä niin kuin kertaluontoinen tapahtuma. Kannattavuus tulee meidän tavoitteiden mukaan kehittyä ja me tiedetään, että ne säästötoimet, jotka Granossa on viety läpi, niin oikeastaan osuu nyt sitten voimakkaimmin tälle neljännelle kvartaalille. Me ainakin seurataan Granoa vähän myös siinä kulmasta, että milloin se olisi mahdollinen exit tulossa. Se on kuitenkin pitkään ja erinomaisesti kehittynyt ja kannattavuus pitäisi saada sitä ennen meidän mielestä vähän korkeammalle tasolle. Miten itse näette tilanteen, missä vaiheessa Grano on? Ihan samaa tietysti pohdimme omistajina ja kaikkien omistajien kesken Granossa. Ja kyllä edelleen nähdään siis kehityspotentiaali ja kannattavuuden suhteen nimenomaan. Ja ehkä tietyllä tavalla tämä Suomen markkina nyt jollain tavalla on taas lähtenyt viime aikoina konsolidoituun. Ja sitä kehitystä myös samalla tarkasti seurataan. Mutta on selvää, kun me ollaan oltu mukana 2008 vuodesta, niin kyllä tämä Granon niin kuin omistus meidän salkussamme on tietysti jatkuvan tarkkailun alla. No mennään sitten uusiin tulokkaisiin, eli Karot henkilöstöpalvelut ja sitten Oscar Software. Miten aloitus meni näissä teidän mielestä ja kerrotko myös vähän, että minkälaisia yhtiöitä kyseessä? No Oscar Software lähti ihan niin kuin liikkeelle juuri niin kuin odotimmekin. Ja mitä on saatu aikaiseksi nyt sitten on se, että me on saatu mietittyä hallitus siellä uusilla ulkopuolisilla asiantuntijajäsenillä ja se on tietysti hyvä alku ja hyvä startti. Oscarissa ei sinänsä mitään erikoista, eli uskomme sen markkinan kasvuun ja se mitä me näemme niin kuin PK-sektorin tarpeita, kun käymme itsekin paljon PK-sektorin yritysten kanssa keskustelua, niin kyllä siellä se ERP ja digitalisaatiotarve on valtava ja tämä tietysti on se, mihin me uskomme, että Oscar Software pystyy vastaan. Markkina on siis heidän kannaltaan mielenkiintoinen. Carrot-palvelut, ehkä ei nyt pettymys, se on liian voimakas sana, mutta jouduimme luopumaan yhdestä kannattavasta liiketoiminnasta ja se on tietysti aina harmillista, mutta toisaalta kannattavuusajalla niin kuin edellä tässä täytyy toisaalta mennä. Ja sitten se, että kyllä Carrotissa on tehty voimakkaita muutoksia meidän omistusajan alusta saakka. Nyt on oltu mukana se reilu kvartaali omistajana ja paljon tehty jo muutoksia, jotta voidaan lähteä kasvu-uralle. Ja tällaiset muutokset aina aiheuttaa tietynlaista kitkakulua, joka ei sitten ikään kuin heti hyödytä yritystä, mutta varmasti jatkossa hyödyttää. Henkilöstöä vaihtuu jonkin verran ja järjestelmiin satsataan ja luodaan mahdollisuuksia sille kasvulle. Ja tästä oli ehkä Carrotin tapauksessa nyt ensimmäisen kolmannen kvartaalin osalta kysymys. No mitkä on sitten ne panostajan sijoitustarinan tulevaisuuden askeleet näille? Mitä meidän pitäisi nähdä tai mitä voimme odottaa, että tämä, jos mennään teidän suunnitelmien mukaisesti? No kyllä molemmista tietysti sekä Carrot että Oscar, niin kasvua haetaan. Toki Oscar on ollutkin sillä kasvu-uralla, niin kuin Simo Salminen tänään kertoi, 15-20% vuosittain. Siellä ehkä niin kuin Oscarissa se, mitä pitää seurata ja mitä pyritään sitten kommunikoimaan myös, että kuinka paljon siirtyy bisneksestä jatkuvien laskutukseen pariin, eli SaaS-palveluihin ja toista näihin talouden ulkoistamispalveluihin. Carrot, voimakkaan kasvukeissi ehdottomasti ja siellä myöskin niin kuin lisäyritysostot, niin kuin on heti lähdöstä sanottu, tulee olemaan fokuksessa, joten kyllä siellä niin kuin se voimakas kasvu ehkä jonkin verran jopa kannattavuutta sitten periksi antaen, niin on fokuksessa. Okei, nyt ollaan käsitelty vähän niin kuin vanhaa ja suurta ja sitten uusia tulokkaita. Minkälaisessa tilanteessa nyt panostaja on niin kuin kokonaisuuden kannalta? No tänäänhän me
kerroimme kolmannen kvartaalin osalta tehdystä järjestelystä, jossa siis emoyhtiön tase muuttui velattomaksi ja sen yhteydessä tehtiin luottolimiittijärjestely. Ja tämä niin kuin meidän kanta tekee sen tietysti, että koemme, että jotain riskitaso panostajassa laski, olemme siis emoyhtiössä velaton. Mutta toisaalta koemme, että meillä on ihan riittävät resurssit tähän markkinatilanteeseen toteuttaa kasvua ja toteuttaa uusia yritysostoja sekä jo olemassa olevissa yrityksissä että sitten uusille toimialoille. Ja nyt kun miettii tätä markkinaa ja kuinka kuumana se käy, niin koen, että meillä on hyvä balanssi nyt siinä, että minkälainen niin kuin resurssi meillä on käytössä. Niin millä tuo yritysostomarkkina sitten tällä hetkellä näyttää ja ehkä myös niin kuin taloustilanteen kehitys, että onko tässä nyt sinun mielestä aiheita huoliin? En sellaista vielä näe, että totta kai seurataan tarkasti indikaattoreita ja ennustetalojen ennusteita, mutta kyllä edelleen tuntuu siis ihan täällä niin kuin PK-sektorissa aktiivisuus hyvältä, enkä puhu siis pelkästään yrityskauppamarkkinasta, vaan siitä, että miltä tuntuu, että kuinka ihmisillä ja yrityksillä on töitä. Työvoima on tällä hetkellä se pullonkaula, ainakin se tuolla Tampereen seudulla kuuluu ja erityisesti konepajasektorista. Mutta totta kai on selvää, että aaltoliikettä tämä on ja kysymys on vaan siitä, että koska sitten markkina kääntyy. Mutta se itse en näe sellaista käännettä vielä ihan lähitulevaisuudessa. Kiitoksia näistä kommenteista. Kiitos.